Kat joukon haltuunsa. Vittu! Minkälainen vittu ottaa joukon haltuun? Kuka Ei näyttää teille ajat? Sun iskes. Vois mennä pelaa etusivun CP:tä, kun ei tässä muuta. Me Pimpskön kanssa. Niin mä vähän aattelinkin. No se tuli just Aki, nimittäin IPPV. privaamaan mulle. Akitse, IPPV. Mikäs vika jakso? Toiset ampuu vakil kovempaa kuin eakil. Ei se paläteostus käy liikettä. Bantulle juo aikaa. Ime munaa vitus trutsin pania, mä oon sua kovempi kuski niin kuin näkyy statseessa. 1,5 sekuntia vitu retu. Strutsi pania. Mitä vittu? Onko vähän vetänyt liikaa Megaforcea? Tempoks laita nauhoitus. Tuleeko mitään muuta Tää on mielestä? ES vastaan Megaforce. ES on kakkaa ja Megaforce on kakkaa. Ville pärisee. Paska. Komo. Sit tuntia. Niin saa joulutkin kuua. Silver. Ei vittu. Dodi. Tee meille sikapossu ääni. Mä voin teurastaa sut mun sormella. Sami oli vetämässä Mitä 2 sekuntia kovempaa ajan kuin normisti. Sieltä tuli joku piti silivati seilaa mäki. Jaha. Sä oot yksi silivatiseila. Kiipitu parannus. En oikeesti halua kuulla sun mielipidettä enää. Kovaa teksti. Vituttaa kun sulle ei puhuta, niin sä huudat. Megapodcast. Mitä vittu? En tiedä. Mikä vittua mä Oi nyt tulee kuulen hullu täällä? aika vittu. Tjadän. Kuka meni tempoksi ohi? Kasaan nyt itses vittu. Kommentti juokselainen. Oi, kato stats ei pantu. Oi jumala. Vittu mun failas, mä oon sijoittanut sulta vitu Kattokaa kakkosia. statseja nyt. Ja itkekää sit. Bantu vituttaa, kun mä oon parempi. Tääkin vitu retu, kun sulta ei kysy. Eikö se nyt uudempaa juttua keksi? Vituttaa kun on tiukka, jos tuli Megaforce. Ei. Kyllä mä tiedän, että sua ärsyttää. Sua vaan ärsyttää, kun sä et saa itse kato Megaforce ostettua kaupasta. En niin vittu. Mene nyt vittuun mun elämästä. Täällä kun retu huutelee mun. Mitä vittua? Vittu kun mä saan aikaa. Vittu nyt toi Zeteri voittaa. Treeniä, horo. Sus sekuntin kovempi aika kuin viimeksi. Jäi vittu 4. Varmaan toi metrimaket, se tuli Kuka hävisi? Toi jengi. Looseri.
Jos en ollut viimeinen. En mäkään viimeinen. Eli Chris Gilmore hävisi. Metrimakke. 11, melkein 12 pojaa. Se on hienoa. Tulisi se lippumaan, niin kato, että se jäi sitten tikku paskaa. Lippumaa. Pitää opettaa pelaa niinku useammissa mapeissa. En mä jaksa. KVG. Katsotaan tässä, niin mä juoksen sitten. Kato sä YouTubesta vaan taktiikko. No katso, on just äitin läppärillä. Pääsis jo happoon. Mä löysin pornosivusta Ai mun saa. äiti. Kenen? Niin mä löysin osia aikoisia. Zetorin äitin. Joo, mitä Se on Siis ilman sun vaatteita äiti. mustan miehen kanssa, ne tekee jotain tyhmiä juttuja. No, Majumi. Vedä vittu pantoa päähän. Vedä Zetori vittu sun Megaforces perseeseen. Ville pääkin En mä oikeesti. jaksa, kun vituttaa, kun tuo läskipää huutelee. Meni. Kyllä se on paskapantu. Vittu, mä oon Megaforce mestari. Ville. Huoletaanko muumikasideet? No muuta Tällaiset tulee kuka pitää maasta. pääkin. Kuka vittu täällä huutelee mua? Just Sami. heräsin vittu. Sami, mä voin laittaa panhammeri heilu ihan milloin mä haluan. Anna mennä. Statseja tänne. Ainakin lokal mutettaa, mitkä ne olikaan. Ville, ootko hiljaa vai pitääkö rankasta? Eikö jänkistä? On. Lähtee lokal mut. Eikä lähde posiikiin. Koska Aki ei tiedä, miten ne saa pois se ja Aalto. No en mä viitti sitä Aaltonen raivoa. Mitä vittua sä oot mennyt tekemään? Rakkaa mitä? Paska haisee pongot soi. Joo. Perunat kiehumassa. Kinkku uudissa. Mä kävin vähän tuuppaamassa sitä kinkkua. Mä lopetan. Luukurkku. Moloa kurkku. Kyllä mä tiedän, että sulla on tommosia fantasioita. Niin. No Onko ne sä on pakko nyt kiusaa mua netin välityksellä? Tässä on suorkaa paikka. Pantu Nähdään, te se- nettikiusattu. Nähdään Zetori sit keskusteluissa. Sun äiti ja mun äiti. Ja me. Ok. Kasvotusta. Johan siinä vittu tuomari repees, kun Zetori astui. No minä olen Megaforce-mestari. Tulee semmonen aika, kato mistä. Mitä vittua? Tuta näyttää semmonen sairaalta toi ramppi. Siinä niinku vetää backflippiä vittu tässä omassa datistuolissa. Sä mistä vedät vetää. backflippiä siinä tuolissa. No kyllä melkein, kun eläytyy ihan vitusti. Mä kävin hakemaan just varastosta polkuauton, kun mä ajan. Mä luulen, että sä hait Megaforce. Pääkii vitun läskivässykkä. Käynyt 360 astetta ympäri ja painun vittuun mun Ei. puolesta. En mä Ei jaksa. edes veijäs Megaforce, mitä vittua? Joo. Ui. Joo. Aki, No ei varmasti. soitetaanko Aaltosen jengi? Soitetaanko Akin siskolle? Juu, No Aaltonen siitä voi. varmaan maastohuusta heilua luukuttaa sitä Akin siskoa sieltä. Pedopeari on vaan Heinola housu. Ei olla housuriekalle. mustat punaiset maastohuust vaan lepattaa vittu, kun Aaltonen siinä mahan kanssa paukuttaa. Aivan. Pauli repeili kuulemma Heinla housuille. No kun niin näki sen parasta podcast, nää yömumpletukset. kun Aaltonen oli kessulla siinä koulun pihalla. Pierimaali! Yes! Ykköseksi! Just Pierimaa. Kurdi vei sun paikan. Vittu todellista!
lopussa kääntyi ympäri. Bantu, kato statse. Tästä on vittu päässyt. Varmaan tää se joku- kakkoseksi. Rystärauta meni ykkösen. Votekiiki tää toi. Tai bännätään. Mitä? Meitä on kato 4 tässä. Ainakin. Ja sit noin jenkit ehkä. No jotenkin. Jotenkin tai aikaisemminkin. Pantu pistää votebänniin no tuolla alurille. Miksi minä? Se on mun ystävä. No sä osaat pistää sen. Ootko se niin pikkuinen vehjykö? Ei voi täällä särmää. Eikö? No kokeillaan. Kalu votepäin. No fuu. Vois antaa peniksen tästä lukon reiästä ja laittaa sen lukkoon. Että avaimen roskiin. Jos kirjallisesti munalukko. Ei me voida. Se toi vitun kinkku. 5 tuntia. Hajo tunteista. Oikeesti Ville päriseekö noin paljon? Ärsyttää, kun Ville joku viikon pärisee. stretchki vetää tuolla mun ees. Miten ois iso ees? No kyllä himo. Saku oli kyllä hyvä yhtäkkiä. Silmät alkoi kiinni. Iso ees. Se Siinä tuonne ottaa pyöri päässä. kauhuissaan ne muut. Mitä vittua toi jätkä flippa? Iso ees. Yhtäkkiä Saku oli ihan väsynyt, silmät alkoi kiilua. Iso ees. Repee kyllä jos Sakukin tulee tänne sitten. Kakkalaisen. Tosiaan. Ville. Mä olen ikuisesti sulle velka yhden DVD-levyn. Sinun DVD-levyllä minä vein mestariteoksen, jolla voitin Fretsaa. Miten voisin kiittää sinua tempoksi? Kyllä sen verran aikaa kaivaa se sun kasseista se levy, että vähän ärsytti siinä ootella sua. Kyllä se kohta löytyy. Mä oon pettynyt siihen. Stuuf. Näin muuten kun tempoksi otti lepiä laneella. Arvo mitä. Ei Joo. kiinni. Ei kiinni, ei. Mä haluun Sakun tänne. Akit. Pantu. No mitä? Mä haluun iso Pyydetäänkö maasta Heinola housua Aaltonenkin lanittaa? No ei se tuu. Pantu. Nyt minä lääntuis vittu kun mä tulisin. Pitäis matkustaa. Moi. Mitä? Meni vähän varmaan ohi. kohderaa, miksei täällä oo ketään. Mä juon energiajuomia, ja mä oon terveellinen ihminen. Kyllä sä juot. Mä dataan. Kattokas taat se vähän niinku kuka ykönen. Mä dataan, Nestori. Ihan yliokkamaa te kaikki ottaa. Mitä? Setori, sä oot kurapieru mun housuissani. Vai niin. Tunkkari Naki. Sulla on usein kurapierukoulussa. Vittu On. koitti riimitiimi. Silloin all the time. Ihan kivaa. Lahtilanien kuningas se pilkka. Tissit. Penis 7. Mä laitan Seikalle huomenna hakemuksen, että jos ne lahjoittais mulle silarit. Joo. Mitähän ne sanoisikin? Lähetkää mulle silarit. Pitäisköhän mennä nukkuu? No. Mulla on jo. Pantuspaa. Nyt mä vedin vähän paremmat tykköset.
Mä suosittelen hiiren vittu kusikylpyä. Megaforce on niin paska, se tölkki on ruma. Joku vittu Megaforce. lohikäärme siinä lymyää vittu. Just vitun cool. Vittu cool, vittu tää kun laittaa hyllyyn ja sit tulee viereet. Mitä vittu? Kansisko Pantu vähän rajoittaa oikeesti? Kaikki nauraa sulle. Ihan vitun sama. Luuletko, että mua kiinnostaisi joku vitun jätkänä Vedä lisää vaan ES. internetissä? Kohta luetaan Iltalehdessä, että Pantu sairaalassa. ES yliannostus. Mä juo energiajuomia, mä oon Onks sä vetänyt- terveysasiantuntija. Onks sä vetänyt suoraan suoneen? En, kun peräreikää tamponin kautta imeytyy muuten sellaista kyytiä, että siinä vittu Tempoks nauhoitatko vielä? tajun lähtö on lähellä. Fucking. Pitäisikö laittaa nauhoitukset? Se on kyllä sellaista OG, kun sä lyöt sen sinne niin ja annat se imeytyä, siinä saa kuuluu vaan, niin siinä isoja S-silmät muodostuu. Pitäisikö mennä GTA-venttiin? Ei. Siellä on hollantilaisia Ai, puhuu sellainen. kattokaa kuka siinä on. Kuka siinä on? Kuka? Kuka siinä on? Mulla ei näy onneksi tatsit. Kato nyt te Pantu. Ei mulla näy tatsit, etkö sä vittu tajua. No kyllä sä nyt näet mikä auto siinä on ees. Ei mulla näy niitä autoja. Niin vissiin. Mulla on siinä sun alaston. Niin, kerran kun pääsee kato ykköseksi, niin... Pantu on nyt niin hiljaista miestä. Mitä se on? Akise. Koska Julkkulainen alasti paljuu.